Tonni. Se oli tonnin seteli. Se on Matt Fintech, morjes, ja tämä on toinen osa mun Gran Turismo 3 Let's Play-sarjaa. Ja jatketaan siitä, mihin jäätiin edellisellä kerralla, elikkä mennään saman tien Go Race, aikaa tuhlaamatta, Beginner League. Ja jatketaan Clubman Cupiin ja otetaan Deep Forestin sen takia, kun mulla on radan noista parhaiten, niin mulla on paras chanssi päästä tässä ykköseksi tuunaamatta autoa sen enempää, mutta mä veikkaan, että me joudutaan jotain upgradea tekemään tälle autolle tässä vaiheessa. Deep Forest on kyllä yksi niistä legendaarisimmista radoista Gran Turismossa, ja tässä on nimenomaan tässä Pleikkari 2 Gran Turismossa, Gran Turismo 3, me sanottiin sitä yhtä kohtaa tuon Resident Evil mutkaksi. Ihan sen takia, koska Resident Evil remake tuli GameCubeille samoihin aikoihin suurin piirtein, tai ainakin niin kuin tiedettiin siitä samoihin aikoihin, kun pelattiin tätä, ja siinä oli semmoiset samantyyppiset valaisuefektit sitten puitten läpi jossain kohdalla, ja kauttiin screenshotteja tai jotain tällaisia näin, ja jostain kumman syystä se ruvettiin sanoa tätä kohtaa justi Resident Evil mutkaksi. Vai oliko se toi kohta? Oliko se vasta tossa tunnelin jälkeen? Joo, tässä tunnelin jälkeen vasta. Tämä näin. Tätä me sanottiin Resident Evil mutkaksi. Joten puitten läpi tulevan auringonvalon takia. Musta nyt vähän tuntuu, että mulla ei riitä tää auton potku tänne Clubman Cupia varten. Mä vähän veikkaan, että me jäädään viimeiseksi tässä kisassa nyt. Sain uuden television, että se on oudon iso ruutukin, mistä pelataan nyt tällä hetkellä. Ja kyseessä on 4K-televisio. Välttämättä tää kuva mikään paras mahdollinen kuin mikä Pleikkari 2 pelissä, ja jotenkin tässä tuntuu, että esiintyisi semmoista vähän sitä motion blurria, mitä mun edellisessä Full HD-televisiossa ei esiintynyt, että mutta mulla on tää televisioarvostelu tulossa, varsinainen arvostelu, että mä en puhu siitä nyt sitten sen enempää tässä videossa. Tähän ajamiseen nyt mitään vaikuta. Auto vaan ei kulje tarpeeksi tähän hommaan nyt. Todetaan ne pien roposet nyt tästä viimeisestä sijasta, kun tällä kerran ollaan. Tietysti jos oikein hyvin ajais, niin saattais saada joku neljännen sijan ehkä, mutta vähän lähti liikaa perä irti tossa. Gran Turismo-ohitus eikä edes koskettanut. No jumalauta, kun tunkee väkisin sillä PT-cruiserilla se. Perkelee. Mentiin kyllä niin siinä. Saatana täysii. Täysii. Joo, pääsis myös viidenneksi, että ei olisi ollut ihan hukkaan tää homma. Sittenkään mitään tietysti järkevää saa, mutta puhelinkin piippaa niin kuin aina. Pysyttiin radalla, me oli vähän siinä, että mennäänkö puskaan. Taisin vaan pidettyä ton PT-cruiserin tuolla takana vittu. Ei saakeli, se pääsi ohitte. Ei vaan kulje, ei kulje niin ei kulje. Ja varsinkin tuolla just tuolla nopealla osalla tosta radan loppupuolen nopealla osalla, niin ei voi mitään. Ja hitaassa mutkissa mä olin nopeampi. Yllättäen olla japanilaisella autolla, amerikkalaisella autolla nopeampi mutkissa. Vaikka olisi puolet vähemmän tehoa.
1250. Avaimen perä. Jei! Elikkä meidän on pakko mennä vetään tuuningia, virittää vähän autoa, ei tosta muuten tuu mitään. Ei tuon paino taas ympyrää, kun tää menee taaksepäin kolmiosta. Aha, sitten Toon Shop. Sitten Täällä olisi tietysti tärkeitä osia kanssa, varsinkin auton kiihtyvyyden kannalta. Jotta tota rahaa on vaan toi 1250, niin me saa nyt mitään järkevää tähän. Mä vähän luulen, että ton Sports Fly Feeling tietysti sais. Tän on se ainakin. Ja sitten saako yhtään mitään muuta? Aika tolta osastolta. Nämä virtisjutukin on paljon parempia näissä vanhoissa peleissä kuin niissä uudemmissa. Niinkin kyllä monipuolisempia, enemmän osia ja joo, nyt kyllä on kyllä nyt niin, ettei tähän saa. Variable Central Differential. Saaks tää muka tähän autoon, kun tää on neliveton? Ei se, ei joo, ja siinä on toi viivoja tässä kreditskohdassa, ei. Joo, elikkä tää on nyt vaan karu totuus siitä, nyt on mennä jotain grindaamaan. Siitä sitten Sunday Cupia lisää. Tää on nyt vaikka toi Trial Motor, sellainen mielenkiintoisin rata kuitenkin ajaa. Sen verran, että sais vähän tehoa tähän autoon ja sitten vaihteiston osia sen verran, että no vaihtos nopeammin. Niin sanotusti parempi kiihtyvyys. Ja pikkusen throttle responssia ylemmäs, niin ja vaikuttaa jo toi se flywheeli heti tota kytkille. Täs, niin, kevyempi kytkinlevy, niin siinä jotain sekin vaikuttaa heti, mutta tietysti tässä vaiheessa, kun se on se yksi osa siellä vasta ja vaan se sports-versio, niin sehän on heti placebo, tietysti tulee siinä heti, että kyllä nyt kulkee. Mutta tää oli ehkä karu totuus siihen aikaan, että näissä peleissä tarvii vähän grindata. Tietysti mä olisin ehkä voinut tehdä paremman autovalinnankin, mutta kato, kun silloin kun mä oon tätä aikanaan pelannut, niin tiedätte mikä tää Sprinter tai AE86 on, niin tota on vaan ruma auto ja otettiin joku hienomman näköinen auto, ehkä jopa parempi auto oikeesti. Mutta nyt kun mä oon kattonut Initial D:t ja kattonut oikeita Best Motoring driftausvideoita ja muuta, niin tota tää on AE86 ja tietää mikä tää auto on, niin muuta vaihtoehtoa kun ottaa tää ekaksi autoksi. Älä nyt. Mä lähtin nelipyöräluisua vetää melkein. Älä vedä. 111 kilometriä tunnissa. Noin pienellä vaihteella tietysti tossa kohtaa vaihtaa vielä. Siellä tulee persennutterissa kiinni ja niin kuin aina ennenkin, niin mä oikasen molemmilla kierroksilla sen mutkan ihan välttääkseni mitään turhautumista suotta. Jos kerran rangaistan, niin mikäs siinä vittu. Ja yksin pelin hienoin asia on se, että cheattaminen on ok. Mä oon aina tykännyt
yksin peleistä kaikkein eniten just sen takia, että jos mä vittu haluan cheatata, niin mähän cheataan saatana. Monin pelissä se on väärin ehdottomasti. Mut jos mä pelaan yksin tietokone ohjattua vihollista vastaan, vastustajaa vastaan, hyvä. Tiedä siitä mitään, että cheataa itekin mikä kerkiää, niin miksi en minäkin. Ja just se, että yksin pelissä on just se, että mä saan olla mun oman peliherra. Se kokemus, mikä mä haluan siitä pelistä. Nykyäänhän cheateissa täytyy maksaa, mutta siinäkin mielessä mä tykkään just vanhemmista peleistä, että kun cheatit oli niinku ilmaisia. Varsinaisesti cheattaamista on, mutta kun se kerran pääsee vetämään noin hyvin ajamatta mettää ja siitä ei tule rangaistusta, niin miksei. Tällaisen uudemmissa peleissä se tulee se rangaistus, tai sitten se on vaan fysiikalta sen verran kehittyneemmät, että se on hitaampi periaatteessa vetää siitä ylitte, koska se auto hidastuu ja se saattaa pomppia johonkin puskaan sitä joka tapauksessa, niin se on isompi riski ottaa se sitten, kun yrittää vaan se mutka kunnolla ja nopeasti. Taas mä vaihdoin vähän suotta pienen vaihteen, se on. Ainakaan ei menty niin kauheassa slarissa tällä kertaa. Vähän sillain hivenen yliohjaava, kun tossa olisi enemmänkin tuota rataa, mitä käyttää, mutta melkein unohdin oikassa, että joku vähän jyrkästi kääntää tähän renkaan finkoon. Ja näin, me ollaan ykkösenä maalissa. Ja se on sen verran tosta krediittejä, että sais ostettua tonni. Se oli tonnin seteli. Ei hitto, siis oikeesti. Tonni. You gotta be fucking kidding me. No, ei siinä sitten lisää. Otetaan nyt vaikka midfieldi siitä seuraavaksi. Start. Elikkä 51 kilometriin tunnissa asti voi vetää tuolla ykkösellä, ennen kuin kannattaa vaihtaa. Jep, niin. Totta näin kun yskittää. Otettua vähän kylmää tuossa uuden vuoden meiningeissä. Pitänyt mitään kummempaa tehdä uutena vuotena, mutta vanha kaveri tuli kolkuttelemaan. Ja ajatus sitten lähti ja loppupeleissä on tuo pitkin ja tuli otettua vähän kylmää viimaa siinä ja tuli itseasiassa. Mulla on nenässä naarmu, mulla on kädessä naarmu, mulla on polvi kipeä. Ei en oo ottanut turpaa. Onnistuin vaan kaatua jäätikölle naamalleni vittu. Ihan suoraan naamalleni sinne jäätikölle. Tietysti vähän sain kädellä vastaan, olis mun varmaan nenä murtua, jos sain kädellä vastaan, mutta pieni naarmu tuli nokkaan kyllä. Sillä ja polvi on kipeä. No se meinaan pirun liukasta saada. Siitä rullataan niin vitusti. Midfield oli muuten hyvä rata. Mä en ymmärrä miksei ne tuonut tätä rataa Gran Turismo 5. Kuutosessahan tää nyt vissiin on, mutta jätä kommentti, haluatko sä nähdä muita Gran Turismo Let's Play -videoita? Mä en tiedä, kuuluuko toi Motion Blur tähän peliin vai aiheuttaako tää televisiossa? Oikein tykkää. Ainakaan input-lakia sillain tunne. Ihan hyvä tätä pelata, mutta näyttää vähän osalta erilaiselta verrattuna, miltä se näytti siinä
vanhemmassa televisiossa. Mähän ajan tätä HDMillä. Mulla tulee RGB-skartilla tommoseen RGB-skart HDMI-konverteri ja sit se menee siitä HDMillä televisio. Tai nyt se menee tonne mun HDMI-splitteri ja sitten menee toinen piuha menee tonne mun kaappauslaitteeseen ja toinen menee televisio. Ja mietin tässä, että saatan koittaa, tai en oo vielä koittanut suoraan komponentilla televisioon, että perkaisiko tää paremmin, mutta tän television kanssa kuin tää setupi, mutta tää on mun ainut setupi, millä mä pystyn kaappaan näitä vanhempia laitteita, jos ei oo HDMI:tä luonnosta. Tai mä pystyisin kaappaan PS2:kin komponentilla tällä samalla laitteella, mutta siinä on se ongelma, että niinku PAL-pelit, PAL-resoluutiot ja niinku toi refresh rate on 25 Hz. Niin esimerkiksi tätä peliä olisi mahdoton pelata 25 freimiä sekunnissa. Mulla kävi munkki silloin, kun mä tein mun Rumble Roses arvostelun, niin se peli on 30 fps ja siinä saa NTSC-moodin päälle. Niin mä pystyin kaappaan sitä hyvin sillä komponentilla sen takia, että se peli oli 30 freimiä sekunnissa ja mä saisin 30 hertsiä tuonne kaappauslaitteeseen, niin mä en huomannut käytännössä eroa. Mut sitten kun mun piti mun SSX-arvostelua ruveta tekeen, joka on muuten editointia vaille valmis, mä oon aina välillä unohtanut koko arvostelun, niin mä yritin kaapata sitä sillä laitteella, mutta se 25 fps, niin tässä peli on 60 freimiä sekunnissa normaalisti, tai 50 freimiä sekunnissa PAL-versio. Niin, se on aivan turha kuvitella pelaavansa sillä 25 hertsillä, minkä se antaa tuonne kaappauslaitteeseen jostain. Kumman syystä, että se ei niinku mene siihen 50 hertsiin niin kuin sen pitäisi. Sen takia mulla on tämmönen setupi, että mä HDMI menee tuonne kaappauslaitteeseen, ja se on 60 hertsiä, mä pystyn pelaamaan täydellisesti. Aloitetaan toi yksin tosta vielä ja päästäis niihin, saatais vähän vireitä autoja ja päästäis noihin seuraaviin kisoihin tossa sitten. Niin. Ja sen takia mä en sitä komponenttia pysty käyttämään. Ja sitten kun mä en pysty sitä komponenttisignaalia splittaa mitenkään. Mä otaisin pelaamaan kaappauslaitteen preview-ikkunasta, niin se ei ole kauhean hyvä idea muutenkaan. Ja sit mä huomasin, että tällä RGB-skartilla saa paljon rikkaammat värit kuin tällä komponentilla. Sillä komponentilla saattaa olla pikkusen terävämpi kuva, mutta paremmat värit saa tällä RGB-skartilla. Niin kuin ihan RGB-skartilla suoraan televisio. Ja itse asiassa ne paranee vielä, ne värit paranee entisestään ton HDMI-konverterin kautta. Ja sit jos olisi ihan niinku puristi ja haluaisi autenttisen kokemuksen, niin parashan olisi toi putkitelkkari, mutta karu fakta on se, että mulla mahtuu yksi telkkari mun olohuoneeseen. Varsinkin jotain putkitelkkaria tuoda tähän, niin jotenkin ei kuulosta. Voisin sanoa, että siinä parempi puoliskokin tulisi viimein ei vastaan, jos mä jotain putkitelkkaria ja rupaisin raahaa meidän olohuoneeseen. Voi olla, että siinä kohtaa tuli se, että nyt perkele. Ei käy. Se on aika paljon kattoa näitä laitteita tässä nyt hirveästi, niin sellainen, että ei sitä niinku haittaa, mutta voin sanoa, että mä tulisin tuohon 32-tuumasta putkitelevisioon tuomaan, niin sit vois tulla, että mitä helvettiä, että vielä helvettiin se täältä. Ja mulla on ihan riittävä tää. Ja nää sitä HD-laatusta saa tekemälläkään, mutta on tää nyt parempi, kun löysit sen. Mä ihan ensimmäisenä koitin komposiittikaapelilla, miltä he näyttää, niin mä sanon, että tässä niin kun ero kun yö ja päivä pistää RGB:llä. Niin kuin se oli ennen vanhaan. Kun ihmiset ei vaan tiennyt siitä kauheasti silloin. Se ei tarkoita sitä, että jos siinä on SCART-liitin, että se toimisi RGB:llä. Jos siihen SCART-adapteriin menee se keltainen johto, niin silloin se on komposiitti. Teille tiedoksi, jotka ette tiedä sitä. Mä en sano, että sä välttämättä, just sä et tietä sitä. Mutta ihmiset oikeesti on luullut, että se menee siihen SCART-liittimeen kyllä. Joo, mutta se ei silti tarkoita sitä, että se on RGB-signaali.
jos se menee, se tulee se keltainen johto siihen SCART-adapteriin, niin silloin sori vaan, käytät komposiittia, eli paskinta mahdollista laatua sitten. Ja kun näette, ei ole tarkoitus näyttää näiden pelien siltä, niin kannattaa. Ja jos ei sun tarvitse oikeasti kaapata mitään kuvaa, mä suosittelen käyttämään PlayStation 2 kanssa komponenttia. Se on paras siihen oikeesti. Tai jos sä haluat, tai niinku pystyt tinkiin pikkusen esimerkiksi terävyydestä ja haluat paremmat värit, niin käytä RGB-skarttia. Mutta jos jostain syystä pelaat peliä, mikä tukee progressive-skänniä tai esimerkiksi 1080i tai esimerkiksi jenkkimallisella PS2 tai jenkki GameCubella, niin ehdottomasti käytä komponenttia, koska sä saat sen kautta progressive-skännin kuva, eikä interlaced. Elikkä siinä kohtaa se olisi 480p eikä 480i, tai niinku meidän PAL-versio on 576i. Ja siitähän me Eurooppa on kustu silmään pitkän aikaa, että meillä meillä ei ole esimerkiksi GameCubeissa progressive scannia ollenkaan, ne on vaan 576i, kun taas jenkit sai lähes joka peliin 480p GameCubella. Ja paljon useampaan peliin Pleikkari 2:lla 480p ja niiden versio Gran Turismo 4 on 1080i, kun meillä se on 576i. Ne. Että sitä komponentista hyötyy erittäin paljon, jos sattuu omistaan amerikkalaiset versiot näistä konsoleista. Amerikkalaiset pelit, koska nimenomaan näissä peleissä ei ole niitä toimintoja Euroopassa. Niin. Jaha, sitten. Katsotaan nyt. Ihan ensin vähän tehoa. 4600. Härrekyyde. 5 000. En mä saa mitään, saatana. Mutta kytkin nyt ainakin varmaan täytyy päivittää. No kytkin päivityksen mä nyt ainakin teen ja menee varmaan tää toinen osa tästä mun Gran Turismo-sarjasta tähän, että mä yritän grindailla näitä. Niin mä en nyt saa totakas sitten. Ei auta! Kyllä se on mentävä grindaamaan lisää. Mutta mitä siitä sai rahaa? Siitä taisi saada enemmän rahaa siitä Clubman Cupin viimeisestä sijasta. Oikeesti. Odotan Special Stake Road Wipe, ja jos mä nyt oikein muistan, tossa sai voittamalla 1 000 ja siitä sai 1250 viimeisestä sijasta. Vai saiko? Mutta kun mä unohdin jo. No, kumminkin nyt mielenkiinnon vuoksi pelataan tätä seuraavaa. Yrittää nyt ei jäädä viimeiseksi. Kovat on tavoitteet, älä jää viimeiseksi. Semmonen racing car driver, semmonen brasilialainen racing car driver sanoi, että jos et sä aja voittaakseksi, niin minkä, niin sinne ei ole mitään pointtia. Ja mä oon samaa mieltä. Mutta pitää olla vähän realistinen tässä, että ainut tavoite on se, että mä en häviä tuolle PT Cruiserille. Vaan kulkee vähän liikaa ja tässäkin on hirveen pitkä loppusuora, jossa se todennäköisesti, vaikka mä olisin sen edellä sen vikan mutkan jälkeen, niin mä hyvin todennäköisesti en pysty pitämään sitä takana sitä suoraa. Noniin. Gran Turismo-ohituksia. Siitähän Gran Turismo on hieno peli, että kato, kun tässä ei oo noita vauriomallinnuksia, niin noita hyvä vetää tätä kylkimyyrää. Mä ajattelin, että olisi ollut se lyhyt versio tästä radasta, mutta tää itse asiassa on tää koko rata. What the fuck? Clubman Cupissa heti tää koko rata, miten se on mahdollista?
Se on niinku what the fuck oikeesti. Täällä on jotain MX-5 tai sitä haluaa kutsua amerikkalaisesta Miataks, niin vähän on eri luokan autoja kuin tää mun AE86. Ja kaikki me tiedetään, että tää on hyvä auto oikealla virityksillä, mutta kun ei kulje, niin ei kulje. Ja näitä muistan näitä vanhojen Gran Turismojen viritysjippoja kannat. Mutta tähän nyt oikeesti kannatti ostaa ensimmäisenä tähän autoon. Taisi olla vaan joku hirveä tehopalikka siihen ensimmäisenä kiinni. Niin tulee se 50 heppaa lisää, niin ajo-ominaisuuksista 5. Mutta ainakin vaihtaa nyt nopeammin, kun mä päivitän sen kytkimen. Mitä helvettiä no... Ja tuossa ladissa meneminen ei ole kauhean nopea tapa vetää noita mutkia. No niin. Saatana. Ajaa perää. Okei, tää oli mun oma vika, mä en kiinnittänyt huomiota tarpeeksi. Mä nyt viimeiseksi jäis. No toisaalta tossa, toi kohta tuossa radassa olisi periaatteessa nimenomaan ollut hidas kohta, mutta olisin voinut olla siinä nopeampi. Ja kun mä mokasin aivan täysin vittu. Aivan täys oma moka. Ja sitten kun mä en ole ikinä tykännyt tästä radassa tässä pelissä. Se lyhyt versio on jees, mutta tästä pitkästä versiosta mä en ole ikinä tykännyt tässä pelissä, niin oikein niin myöntää, että mä en osaa tätä rataa ihan sillä lailla, kun jotain trial mode, niin tai sitä lyhyttä versiota tässä. Joten kun mä vähän hämilleni meninkin, mä olin ihan alkuun mä edes kattonut tuota karttaa, niin mä luulin, että tää olisi ollut se lyhyt versio tästä radasta. En olisi uskonut, että ne Clubman Cupiin pistää tätä pitkää versioa heille. Keskittyä, älä osu siihen seinään, älä osu... No osu se siihen seinään. No. Viides sija on parempi kuin kuudes. Come on, imusta ohitte. Riittäisikö suoraan, että mä pääsen ton ohitte? Come on, power! Kato, neljänneksi. Pääsin puskeen neljänneksi. Ja se PT Cruiseri voitti, mut... Toi on jännä, että PT Cruiseri voitti, mutta esimerkiksi tuon Mazda MX-5 jäi mun taakse. Oli vissi joku lussuversio. Jaa, ei näistä saanutkaan sitä rahaa. 700, no muistin väärin. Eli ei nyt ole mitään järkeä pelata näitä. Katsotaan nyt toi roomi tosta vielä ja sitten ehkä pistää tää jakso tätä Gran Turismo 3 Let's Playta pakettiin, ettei nyt tuossa sitä suotta liian pitkää videoa. Kyllähän tässä pelaisi vaikka tunnin tai kaksi, mutta... Tää on muuten sit semmonen rata, että tää vasta vammarata onkin, ja kun puhutaan Roomin radassa, niin tää on vielä ihan eri rata kuin mitä se uudemmissa peleissä. Vaikka mä sanoisin, että tää oli ehkä parempi kuin se uusi, joka tuli Gran Turismo 5, vai 6, en muista kumpaa. Jompaan kumpaan kuitenkin. Ja tääkin oli semmonen rata, että minkä takia tätä aikanaan inhottiin, niin oli nimenomaan se, että kun on pari mutkaa, mitä se silloinen pää ei osannut ajaa oikein. Toi seuraavat noin 90 mutkat tuolla. Ylittäkin toi seuraava mutka tämä näin. Ongelma oli just siinä, että kun tämä mutka ei osannut ajaa oikein.
Ja nyt toi PT Cruiseri nimenomaan esti mun sen ajamisen oikein, koska mä en päässyt sen tarpeeksi sisälle sitä mutkaa. Vähän huono nyt just siitä, että kun mä nyt jäin siihen taakse sen takia, että kun mä en päässyt sinne sisälle. Tuhun ne ajaa perää. Pakolla tuota karttaa se samalla kun vittu kun muistan mihin seuraava mutka kääntyy. Siitä Grand Turismo ohitus, kun siitä ei kerran rangaista ollenkaan. Ja se vauhtikaan ei hidastu tässä pelissä vielä juuri mitään siitä. Kun melkein pyörähdin niin sen takia, että toi tulla mieltävästi perään. Tai MX-5. On toi muuten amerikkalaisten versiossa Miata tässä Gran Turismossa. Semmonenkin muistan, että Need for Speed Undergroundissa se oli Miata. Ja amerikkalaisten tekemä pelikata. Joka muuten on, hei siitähän mä haluun tehdä Let's Play joskus vittu. Vaan hommata se jollekin. Tietysti toisaalta PC-versio olisi varmaan näyttävimmän näköinen, mutta taas kaikista helpoin olisi tietysti joku konsoliversio. PS2. Tai Gamecube. Mun Gamecube-pelausmahdollisuuskin on nykyään. Voisi olla pikkusen paremman näköinen ehkä se Gamecube-versio. Varsinkin jos sais sen amerikkalaisen version käsiin. Se olisi progressiuskään, mutta mutta sitten taas pleikkari on pleikkari ja mä periaatteessa pelejä keräilen jonkin verran, niin olisi kiva saada se pleikkariversio. Se on kumminkin sano pleikkari fanboy, mutta niin kun, kumminkin mun niin kun preferred preffattu alusta mitä konsoleihin tulee. Ja taas PC:llä PC-pelien kerääminen taas sinne ei ole mieltä, kun ne ei kumminkaan on niin kun edes sen aikakauden peli. Tai no en mä tiedä, se oli 2000-luvun alku, että saatto vielä olla, että kun sä vaan CD-kin syötät, niin sä pystyt sitten niinku rekattu mihinkään vielä online. Niinku nykyään. Vaikka sä ostas fyysisen kopion pelistä kaupassa, niin EA-pelin sä rekkaa Torikini ja ton Steam-peliä on suurin osa ja sitten Ubisoftin pelit menee luonnollisesti Uplayin, että myyt sen jollekin, niin sitä pystyy pelaamaan kuitenkaan. Taas ennen vanhaan Vie ehkä Need for Speed Undergroundin aikaan kumminkin, niin sä niinkun pystyt myymään käytetyn PC-peli, fyysisen kopio. Pääsin toiseksi. Olis kaukana ensimmäinen siellä. Mitäs tää nyt oli mahdollista? Niin vanha legendaarinen juttu, kun et keskity siihen pelaamiseen yhtään, niin se menee paremmin. Hyvättelet vaan jotain ihan omiasi. Tähän mä en oikein kikkaile. Kikkailen. Joo, katsotaas vielä, että saatasko hoppeinen pokaalikin siihen virityksiä tohon autoon. Ja sitten luonnollisesti seuraavalla kerralla jatkaa tästä. Ja niin, mä vähän veikkaan, että mä säästän seuraavalla kerralla vetää vielä pari grindausta ja oikeesti ottaa tää Naturally Aspirated Tuning Stage 1. Ihan sen takia, että tällä voisi oikeesti saada niin kun vähän potkua tähän autoon lisää. Ja nimenomaan responsive, niinku throttle responsive, eli niinku se vastaisi kaasuun vähän paremmin. Painaa kaasua, niin kierrokset nousisi vähän iloisemmin. Joten kiitos, jos jaksoit katsoa tän videon tänne loppuun asti ja kuunnella mun omituista höpötystä puoli tuntia vähän reilut. Ja seuraavaan kertaan, Mad Fintech out. Morjes!